suoraan. Mitä saa? Mä oon kirkki. Aa. Liikennä ympyrä. Se moottoritie, niin... Onks mä ajatellut tuolla, no? Kyllä on muutoin tie. Oon. Siellä missä ei ole... Ei, kun siellä mikä on... On se auto, ja se ajaa koko ajan. Joo, mähän sanon, että siinä on se ison tien merkki. Siellä kaukana.
pääsit sinne ihme putouksella menemään, että mennään. Sinne me ollaan menossa. Näkö se sama tietä takas ja sinne isoille tietä vai mitä kautta mennään takas hotelliin? Ihan sama tie. Sama jos se isompaa tietä löydy, niin sitten mennään niitä teille. Nyt alkaa sillä. あとはもうすぐまた戻るんかいな。戻る。もう。もうどっからは行かへんから。まあな、こんな時間かと思わなかった。Google シートとか選んでるかしら。2時間半、どっかち、4時間に行っちゃう。さあ、何pitää saa ne laittaa itsellekin. Tää ei sano mitään tää mun kentukkaan. Nyt se vasta heräs. Paikka on semmoinen paikka, ei kaupunki, ei kuitenkaan. Normaali enemmän.
vasta oiva oikea. Se, että niin voiko mennä lenkkarilla vai sandalle, vai pitääkö vaihtaa lenkkarit jalka? Jos haluaa veteeseen sitten, no voi mukakin molemmat. Ja mäkin jos vähän, miten mä en tiedä se on. Lenkkari, ehkä koko matka en voi lenkkari ehkä mun mielestä. Jotakin eilen mä katsoin ja sandaalikin tarvitsee. なんで水があるから。いや、水があって、サンダルと靴じゃ、いつ一緒やん、そんな水があった。両方ねえやん。くれるよ。なんで靴だけで行けへんの、サンダルと一緒で。知らんやんってことなんだよね。そんな詳しいガイドブックがあるわけじゃないんやし。あとか、自分で見てみる？うん、もう、借りて。うわ、なんや。ねえ、変態4人組や。見てみやで。あ、見てみや。マクラビの方見たんで知らん。おさっさのことね。聞こうかな。え、人の向かうごめんな。よかった。Mä ajattelin, että se on puomitussa edessä, että tuskin voi mennä.
En tiedä, mä tää lähtee pelkästään ne. Mä oon kyllä kaikilla on lenkkarit jalassa. No sitten lenkkari yritän jo aloittaa. Jos ala pede, sitten lenkkari pois jo. Ei vitsi kyllä laittaa lenkkarit jalkaan. Pääsiköhän tuonne kondolle? Juhodoo. Kuitenkin. Juhodoo.